Ai että. Morjesta päivää. Tuli tossa äsken käyty salilla vähän jumppaamassa rintaa ja selkää ja vähän olkapäitäkin ja vatsoi. Ja sit niin sen jälkeen tulikin syöty tossa noin niin lounas. Ja tänään on niin paljon kuin mitäs se on 23. 2016. Ei oo nyt hirveästi kerennyt bloggaamaan, kun on ollut aika paljon töitä ja muita hommia, niin ei oo ehtinyt kirjoittelemaan oikein. Mut tosiaan tuli rinta ja selkää tehty pääosin tänään ja mitäs vielä? Niin, mulle kuuluu semmoista ihan perushyvää, osaa puhua enää, perushyvää, että reeni kulkee nyt, kun on ollut lepoviikko tai oikeastaan kevennysviikko ja paino on laskenut semmoset 700 grammaa. En tiedä sitten, että onko se vaan, että kun hävinnyt lihaspaineet tai muuten vaan nesteet lähtenyt. Ja muutenkin on tarvinnut aika paljon lepoa nyt, kun viime viikko on ollut flunssas ja yskää ja nuhaa ollut. Niin tehnyt ihan hyvää levätä nyt. Yeah. Eli toi treeni meni silleen, että lämmittelin crossarilla parisen minuuttia ja sit mä menin lämmittelee selkää ja olkapäitä ja hiukan rintaakin tuli lämmitelty ennen kuin lähdin tekemään ekaa liikettä. Ja eka liike on toi vinopenkki kässäreillä ja niin siinä sellainen progressiivisesti ylöspäin painoissa ja sitten tietty vähennetään aina kun painot nousee, niin sarjojen toistomäärät. Siihenkin semmonen, että 1-2 lämmittelysarjaa ensin. Toisena liikkeenä olikin sitten flaissit vinopenkillä ja siinä ensimmäiseksi niin 1 lämmittelysarja ja sen jälkeen 2 vähän pidempää sarjaa ja sitten 2 vähän lyhyempää sarjaa isommilla painoilla. Ja siinä on tarkoituksena sit hakea sitä kunnon venytystä rintaan. Kolmas liike rinnalle on toi taljassa, mites se nyt sanois, ihan punnerrusliike penkillä. Ja siinä niin taas niinku flaisseissa, että 2 sarjaa vähän pidempää ja sit 2 sarjaa vähän lyhkäisempää isommilla painoilla. Ja siinä kans haetaan sitä vähän venytystä ja sit kunnon supistus ylhäällä. Ehkä pieni pito siellä ylhäällä. Sit siinä taisi olla vielä viimeisessä sarjassa niin toi mekaaninen pudotus. Sitten mä siirryinkin tekemään selkää ja ensin mä tein sellainen, että 1 lämmittelysetin siinä niin ja aloin tekemään niinku 1 kädellä soutua edestä ja tosi hyvä tuntuma, että kunnon venytys ja supistus tonne latseelle ja sitten siinä viimeisinä sarjoina niin molemmin käsin tein ja siinäkin sit viimeisenä sarjana niin pudotussetti ja aikamoinen polte oli kyllä latses sen jälkeen. Selän jälkeen tuli vuoroa sitten noi olkapäät, niin siinä oli supersettinä facepulli ja pystypunnerrus. Niin semmonen joku 3-4 settiä taisi olla. Ja viimeisessä setissä niin pudotuksena. Ja sen jälkeen sit siirryinkin tekemään vatsoja hiukan ja se olikin siinä sitten se treeni. Tuli himaan syömään ja lepäämään, että lihakset kasvaa. No niin, nyt lähdetään. Oletteko käynyt vessassa, ettei tarvitse heti pysähtyä? Lapaset ja tipot.
me, but it's new to you. Been getting money, ain't that the truth? Smoke my weed, I'ma drink my liquor. Man, you know I hang with nothing but hood niggas. Been getting money since '03. No lie, nigga, these straight facts. Niggas be talking like they know me, but they must not know where the fuck I be at. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. It's old to me, but it's new to you. Been getting money, ain't that the truth? Smoke my weed, I'ma drink my liquor. Man, you know I hang with nothing but hood niggas. Been getting money since '03. No lie, nigga, these straight facts. Niggas be talking like they know me, but they must not know where the fuck I be at. You can catch me in the trap, walking down bed on a late night. Probably blowing on loud, only if the price and it tastes right. Got a whole thing in the knapsack. Only thing on my mind is to flip that. If you get out of line, it go click clack. Go across a nigga head with a ball back. Break it down, I'ma show you how to flip that. I don't need sleep, a nigga take cat naps. You a rat, get caught in the mousetrap. DOT, LAG in the trap back. I'm on point like a thumbtack. I'm out here like I never left. Loud got a nigga high like a bird's nest. Trap back, just making sure you heard that. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. All this smoke, I need a gas mask. And it's super strong like a bench press. You better pay attention, don't Miss this, and had a crowd watching like a cartridge. nigga, I don't quit nor forfeit. I gotta keep going like my foot's on the gas. Having thoughts about the money, think about the money. I need this cash. And if a nigga wanna fuck around with the money, then that thing gon' clap. With only one target. Niggas be aiming for your mustache. I refuse to lose, nigga, cause all I do is win. Cause when I look at my son, I see me and him. When I look at the mirror, nigga, I see success. When you make it to the top, it decreases the stress. I'm grinding, I'm riding in my city. I'm shining, I'm putting on for my city. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. Got the whole thing in the knapsack. Break it down, show you how to flip that. We getting to the money cause the trap back. Getting to the money like the trap back. All my niggas getting money. I can show you how to flip a onion. Ai niin semmonen vielä meinas unohtua, että muistakaa linkata kavereille tai vinkata meikäläisen blogista tai blogia. Siellä on nyt 8000
katselu- tai lukukertaa ja puuttuu vielä 2000. Että mä alan järjestää sit, kun on se 10 000 täynnä, niin kilpailua, missä voi voittaa Trek Nutrition tuotteita ja mitäs mun piti sanoakaan. Niin, kannattaa lukasta blogia paljon ja kertoa kavereille kanssa, niin on paremmat mahikset sitten päästä siihen kilpailuun ja voittaa hienoja palkintoja. Esimerkiksi varmaan lisäravinteja voi olla siinä ja ehkä vaatteitakin. Saa nyt katsoa mitä meikäläinen keksii. Jees, jatketaan.